Pankkiräskivi tässä taas terve. Nyt taas sitten tällaista tripperiasiaa. Joululahjaksi ostin itselleni elämäni ensimmäisen tripperin ja en oo vielä sitä kerinyt rakentaa kertaakaan. Tänään sitä ajattelin, että kun on loppiainen ja joulu ohi ja kaikki ohi. Sitten on aika jatkaa taas elämää, niin vois rakentaa se eka kerran. Ja ostin tämmösen Custom Vapessi kuun 528. En tiedä, Fastechillä se sanoi, että kuun V2-tyyppinen jotain, mutta joku siis Custom Vapes 528 kuun 22 tässä lukee tässä nätissä pussissa. Tänään sitten kattelin videoita netistä, että miten tää rakennetaan ja sitten kävi ilmi, että hyvin simppeli rakentaa. Sitten kuitenkin kävinkin hakemaan kaljaa.